Tässä on viimeinen matsi Elitelle. Ja tää on miten se meni. Onkin itsekin ase. Mennään. Siinä on sulla ase. Joo, kato eka. Onko se... Oota, Mira, älä luuttaa kaikkea muun. Joo, otin vaan yhden chestin. Saamme tuon chestin. Mitä se tulee? Oota. Tuleeko tänne joku? Joo, tässä on pelin parhaat tapapaikka. Meidän pitää jo jäädäpä tähän, siinä kun vihu tulee. Meidän pitää eka rikkoa noin. Nähdään paremmin vihut. Varsin olla vihu. Ympäriltä. Se on Jovani. Mira, sun olisi olla nopeampi. Ammu. Anna ei Joo, aar. ase. Anna aarpaukkui. Toi ei oo aarpaukkui. Laita pois. Oota. Ui, älä tuu. Se oli iso virhe. Mä jo rikoin koko tän pelin. Mira, mulla ei oo raksaa polttaa. Tarvitsetko apua siis? Joo. Tää melkein tappoi tää mut koko kootityyppi. Tulos. Joo, mä tuun tätä yhtä kautta. Mä oon tulossa. Nyt tulee muitakin. Älä tule. Mä oon tulossa. Älä tule. Se on merkissä se mä kuolen. Ydin 113 yhteen vihu. Missä ne on? Mulla on. Älä aattele vaan toimi. 32. Melkein Mä oon kräkkä. 3 Mä hopaa. heittäisin Mä vedän 96. nopein veri. Dildo. No. Tässä oli hyvin tää just tää puu. Mika panos. Ne lähtee glidaan. 27 kräkki. Mä kräkkäsin toisen. Spreijattu. Mehtää lähtee. Ja se näin. Jäi. Minne se toinen meni? En mä tiiä, mut mä käyn luuttaa tuon. Mä rikon nää puut nopea tästä. Älä kokonaan. Eikö se olisi voinut mennä tuohon yhteen puuhun mun pää yläpuolella. Mä oon aika varma, että se lähti. Mulla ei ole mitään mun hiili-inventorissa. Hei, tuohon tulee supli, tuu tänne. Tässä on supli. Mä ammun sen rocket launcher, eikä en ammukaan. Tässä on toinenkin supli. Ota. Onks se Joku liikkuu. Pissi. Tuossa on taku, jos sulla ei ole mitään. On tää. Sama RPG-ammo. Oota mä katoo, onks mulla en usko, että on. Ei oo. Tuu. Yritän saada. Me ovat. Ai sulla oli koko aika pädejä.
Eiku äsken mä vasta sain. Tuta. Tässä on duo. Mä avaan nopeetaan tästä. 3. 2 kertaa 3 tohon. 3 uudestaan. Tohon vedetty 99. Tulla saattaa. NYT nyt. 2 kertaa. Mä menen sen päälle. Rakentaa metallista silloin. Friend tulee. Mä oon näiden katolla. Tuolta. Mä tapoin sen toisen. Hyvä. Mä en pysty tuolta. Apu. Me puuttiin. Juu. Mä sain tapettua sen toisen. Tai siis... Juu. Mä toivon, että se ei mene hiilas. Tämmöstä pelkää. Mä tuun jo suoraan vaan siihen. Jes. Oli Anomos eli... Kräkki, tää on wani. Älä tuu. Tuli jo. Me suplille. Se on yksi hyvä supli, minkä saa nyt. Mä oon tästä toisen supli. Täällä on 55 jos sä tarpeet. Mä menen tälle mun torttelun verraksi. Pääs kariin. Sä otit kaikki noissa supleissa. Ei, mä otin vaan yhden. Tässä oli äsken 3 suplia. Ei, kun mä otin siis 2. Anteeksi. Ja tää on se sun lempiporase. Tässä on. Missä? Sä ryöstit sen mun hauliko. Minkä haulu? Juu, kiva. Mitään. Joo, ei mitään. Mulla on paljon huonommat oset. Tossa. Juu, mä tiedän ainakin mistä mä ammutan. Kovarma. Ja tuu tähän. Mulla on pläse. Yksi sellainen nopeuttava pläsi. Ei miksi sä heitit sen mulle? Nyt en tietää missä mä olin. Voi video. Mä näen se. Se toinen menee sen kaverin luo. Mä heittäisin sen friendiin 60, se on tuolla vasemmalla. Mä hittäsin siihen 24. Hyvä. Ai, Tuolta. mä autan. Tuolta. Joo, mä oon tässä. Ui, perjantai. Tääkin oli Ei, hitto. Nopea, puuttiin. Mä oon put. Missä se on? Hitto se on put ilmaa. Ei siis ilmaa, vaan siis tohon maahan. Missä se on? Se on siinä. Minne mä edes meen? Ai se on tossa Et samassa suple ei paikassa. oo yhtään. 30, 50. Se on aika vani tässä. Tää kun tuli mulla. Tää niin lähtee stormiin. 20. Mä lähden nopea jahtaa. Mä kuolen. Just silloin kun tää loppu tuli juttu. Ellei tässä aina käy. Mä oon vaan niin huono. Sitten mä menin vielä vahingossa invietä. Miten sä jäit kattoo sitä ihmistä? Mä menin vahingossa literally inviin. Niin sä jäit vaan tuijottaa sitä silleen. Haluan mä tappaa tän? Päm! Kyllä mä haluun. Miksi et ota mammutte? En mä ammun. Ja se on löyty mammutte. Mä lähtee hakemaan jos. Tulla on lisää. Tormi hittaa Ei, pari. mä tiedän, ei mulla aikaa. 15 kai. Minne se meni? Ei ne ovet maa-alueella. Tuo alueella seuraa. Eikö niinku nytte? Vai tässä oli graveleri. Räbi. Kim Grab. Was, I'll take that.
tuu kertaa. Mä kuolin nyt tohon kai. Siihen mä kuolen. Tai siis se vihu kuoli, joka tappoi muut ja niin poispäin. Se on mitä 8. Koet. Toi mua. Toi ei oo kiva. Ei oo kaveri. Eikä näköjään halukkaan olla. Sitten kun sprays maat. Joo, näkö mikä editti. Mikä maailman ihmeellisin, mutta oli se ihan... Tuut snipataan. Vai duo V, solo. Jep. Oi mikä aimi. Ai mikä duo siis? Duo V, solo. Niillä oli... Anteeksi, kuinka... Mä heitin siihen 140 plus 35 plus 35. What? What? Yes! Tää oli se matsi. Noin. Eli 27%. Elite. Muistakaa katsoa muutkin videot.